Tänään minä haluan kertoa teille maailman parhaasta koirasta, Dennystä. Denny tuli meille syyskuussa 2004, kun me olin täyttämässä 12. Me haettiin Denny Imatralta, jossa se oli syntynyt 16.7. 6 muun sisaruksen kanssa. Denny oli Siberian husky ja viralliselta nimeltänsä Minpel Dancing Devil, ja syntyessään se oli harmaa valkoinen. Denny oli ihan maailman paras kuvailukaveri. Me tehtiin sitä yhdessä siitä asti, kun se oli pieni. Ja minä liitän tähän nyt oheen sit kaiken maailman kuvia ja videoita Dennyn elämän varrelta. Denny oli siis pääsääntöisesti ulkokoira ja asui pihalla, mutta pentuaikana se oli aluksi myös sisällä jonkun verran. Denny näytti silloin pienenä vähän kissalta ja sit se ei suostunut ollenkaan lenkkeilemään aluksi kotipihan ulkopuolella, niin sit lenkillä minun piti aina kantaa sitä. Niin sit ihmiset kyseli aina, että onko se kissanpentu, kun se oli minun sylissä. Sitten me asuttiin semmoisella asuinalueella, missä oli paljon siilejä, niin sitten ne öisin aina ryömi sinne Dennyn häkkiin ja sitten Denny huomasi ne ja sitten iske joutui menemään öisin aina sit pelastamaan niitä siilejä, kun ne oli kerällä siellä häkissä ja Denny ihmetteli niitä. Dennyn kasvattaja halusi, että pitää käydä kerran pentunäyttelyssä, niin Denny kävi sitten Lappeenrannan koiranäyttelyissä ja siellä sitten huomattiin, että Denny on muutaman sentin ylikorkea. Ja sitten Siberian huskylle ominaista on tietenkin valjakoissa vetäminen. Niin Denny harjoitteli pienenä jo ison renkaan vetämistä ja sitten se kävi kerran ihan valjakossa vetämässä, mutta se oli vielä niin pieni, että se ei oikein tiennyt, miten siellä kuuluu käyttäytyä ja se oli vähän hassuna siellä. Mutta talvisin se veteli meitä aina sit pulkassa ja oli aina ihan innoissaan, kun pääsi vetämään ja ei meidän malttaa odottaa, että milloin pääsee aina liikkeelle. Pentuiässä Denny vielä sai juosta vapaana esim. Pelloilla tai metsässä, mutta sitten siitä alkoi tulla vähän liian seikkailunhaluinen ja se alkoi tuomaan metsästä jotain ihan ihmeaarteita, leukaluita ja muita sellaisia. Denny ei ikinä uinnu, että se aina suostui menemään vaan kahlaamaan veteen tiettyyn kohtaan asti ja enempää se ei sitten halunnut mennä. Sitten se oli paras nappaamaan juustokuutioita, jotka oli sen ehdottomia lemppareita. Sitten aina kun se sai ison herkkuluun, niin se täytyi heti haudata hiekkaan. Vaikka olisi kuinka maa jäässä, niin sitten sen nenä meni aina verille, kun se halusi kaivaa heti sen aarteet sinne piiloon. Kaikenlaiset lelut Denny aina rikko, etenkin kaikki liian pehmeät ja muutenkaan sitä ei hirveästi kiinnostanut lelut, että ainoastaan oli yksi semmoinen tennispallomainen lelu, mistä Denny tykkäsi. Sitten Denny soi aina metsästä vadelmia ja mustikoita ihan innoissaan. Sitten kun me tykättiin kuvailla paljon yhdessä, niin mie tein Dennylle 2014 vuoden alussa oman Instagram-tunnuksen Denny the Dogi. Ja siellä oli kiva sitten jakaa kuvia ja kuulumisia kotimaisten ja ulkomaalaisten husky-kavereiden kanssa. Siellä järjestettiin välillä myös aina kuvakilpailuita ja esimerkiksi Maskato Huskyn Instagram-kilpailussa Denny voitti kerran kaulapantoja ja muita palkintoja ja sitten se on päässyt rigrammatuksi esimerkiksi ystävänpäiväkuvilla ja muilla. Denny eli 12-vuotiaaksi ja oli viimeistä puolta vuotta lukuun ottamatta aina tosi energinen ja iloisa ja nuorekas ikäisekseen. Mutta sitten viimeisen puolen vuoden aikana se alkoi vanhenemaan sitten tosi nopeasti. Et ensin siitä tuli vanhuusiän kaihia ja sitten se alkoi kompastelemaan ja sillä oli niskavaivoja ja kävely heikentyi ja lopulta se oli sitten jo semmoinen tosi vaisun oloinen. Et ei enää semmoinen oma iloinen itsensä. Et sit viime syyskuussa se ei päässyt enää ylös ja sitten 12. syyskuuta eläinlääkäri tuli sitten lopettamaan Dennyn vähän yli 12 vuoden iässä. Se oli kyllä vaikeaa jättää hyvästit ja sanoa viimeisen kerran heipat ja rapsutukset. Mutta oli kiva, että Denny pääsi kivuistansa eroon. Ja minusta oli ihana, että Denny sai nukahtaa sit sinne omaan pesään omalle paikalleensa ja silleen, että minä sain pitää sen tassusta kiinni, että ei olisi ollut kiva sitten mennä johonkin eläinlääkäriin viimeiselle matkalle. Sitten me haudattiin Denny sinne meidän kotipihalle kirsikkapuun alle ja muisteltiin ja surtiin Dennyä ja tehtiin sinne hautakivi myös. Tuntuuhan se oudolta, kun yhtäkkiä ei ole koiraa siellä vastassa, kuin aina ennen on ollut. Ja minun synttärit olisi ollut pian sitten Dennyn kuoleman jälkeen, niin äiti ja iskä oli teettänyt minulle tämmöisen
Dennystä tämmöisen taulun tietämättä, mitä tulee tapahtumaan, niin nyt meillä on muistona tämmönen taulu Dennystä. Se näyttää ihan Dennyltä. Just kaikkien aikojen lempparikuva Dennystä on tää. Tähän tulee ihanasti toi aurinko. Ja sitten tää toinen, missä Denny kurkkaa tosta häkin yli. Ja sitten ehkä ihan tää. Ja sitten meidän yhteiskuvista tietenkin tää. Tää. Ja myös sitten tää toinen. Ikävä on vieläkin tosi kova ja syyskuussa tulee sitten vuosi täyteen Dennyn kuolemasta. Mutta onneksi muistot pysyy ja Denny oli kyllä maailman paras koira.